Oikein hyvää, oikeastaan kohta iltapäivää. Kello on siis nyt 11:50 ja määräsin 8:30 ja söin vaan perus aamupalan. Sen jälkeen mä en oikeastaan tehnyt mitään muuta kuin katoin, kun pojat pelas FNAF 2 ja sen jälkeen syötiin vähän suklaata ja mä katoin Home Alone, koska mä katoin sen aina joka vuosi. Joo, tuli syötyä nyt puuro. Kello on nyt vähän 12:30. Mä rupeen nyt pukee ja siivoo tätä huonetta. Okei, mä oon pukenut jo aikoi sitten. Me saatiin nyt jo avata lahjat. Mulle ei tullut nyt paljon mitään, kun mä otin rahana noin tilillä, niin joo. Niin mä sain äitiltä tämmöset ihanat tohvelit. Näille tulee kyllä käyttöä, koska mä oon aina halunnut tämmöset paremmat. Sitten mä en oikein ihan ymmärtänyt, mutta tässä on niinku vain 3 sukkaa. Et joo, sukkia aina tarvii. Ja sitten ehkä mun lemppari. Tällainen yökkäri. Siis rakastan. Tää on niinku just täydellinen ja sit tossa on justiin hyvin 15 ja minihiiri. Mutta nyt on aika siivota huone. Nimittäin. Ja älkää kysykö, miksi toi on tossa ja noin. Ja syy on yksinkertaisesti se, että mä en yöllä jaksanut enää laittaa mun sänkyä ja silleen, niin eiköhän nyt aleta siivoa. Ho ho ho! Shake up the happiness! Wake up the happiness! Shake up the happiness! It's Christmas time! There's a story that I was told and I wanna tell the world before I get too old and don't remember it, so let's December it and reassemble it, oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up, shake up the happiness, wake it up. It's cold, but we'll be freezing in style. And let me meet a girl one day that wants to spread some love this way. We can let our souls run free and she can open some happiness with me. Shake it up, shake up the happiness. Wake it up, wake up the happiness. Come on, yo, it's Christmas time. Kaikille oikein ihanaa ja rauhallista joulua täältä kynttilöiden ja valojen keskeltä. Pitäkää hauska joulu ja kiitos tosi paljon, kun olette kattaneet näitä joulukalenteriluukkuja. Olette tosi ihania ja tässä tämä nyt oli. Toivottavasti piditte. Nähdään tulevissa videoissa. Moi moi!